Tervehdys jälleen kerran, lapsukaiset. Tänään me puhutaan hieman Paltamon lahjasta maailmalle, eli Arttu Upi Pulkkisesta. Upi on suomalainen rappiostriimaaja Paltamosta. Upin elämän tarkoitus on hänen omien sanojensa mukaisesti: mun elämän tarkoitus on aiheuttaa paljon onnellisuutta yhteiskunnalle. Elämän tarkoitukseni on mahdollisimman moni ihminen saada vihaseksi. Saatanan normottolaiset työssä käyvät saatanan vittu. Lukevat jotakin Kainuun Sanomia jossakin vitun nesteellä ja jeesustelevat, että ei helvetti, sillä se Arttu taas ryyppää. Joo, Arttu ryyppää ja pöljyilee kylillä. Upi striimailee useilla eri YouTube-kanavilla, koska se saa aina bännitsen niiden YouTube-kanaville joka kerta samasta syystä, eli siitä, että Upi ei voi olla näyttämättä anime-piniä striimissä. Minkä takia sinä bännit sillä hommasen? Ai elää! Saatana ukko! Haluu helvetti säätä! Pihalle sinut pitää tätä! No pihalle! Tämä on tosi surullista, sillä Upi voisi oikeasti olla tosi iso striimaaja, koska tosi moni ihminen haluaa katsoa Upin livestriimejä. Että jos sillä olisi vaan aina se sama kanava, että väki tietää mihin mennä katsomaan sen livestriimejä, niin se voisi olla oikeasti tosi suosittu suomalainen striimaaja. Että Upi voisi oikeasti tehdä jopa työn tästä sen striimaamisesta, jos se vaan pystyisi noudattaan YouTuben sääntöjä. Upi pitää usein niin sanottuja äijien iltoja, joissa juodaan hyvin paljon alkoholia ja homoillaan. Ai vittu! Mä imin vaan sen Upin kikkeliä kontentin vuoksi. En mä oikeesti oo mikään homeliitti. Suinko se olttiimme toistamme puhtaita löysiä munia käytettimme suussa? No vähän imeetti, mutta ei ollut kovaa. Kyllä me silleen tehtiin, mutta se on ihan hupeupuja, että oltais mukaan perseeseen pantu. Se on ihan täyttä paska. Mutta silloin sännyssä Teemun kanssa, me paijaltiin sännyssä ja kiehenättiin siellä sännyssä. Ja kyllä me suihkossa imettiin munia, mutta ei seissy. Se on täysin totta. Mä ymmärrän, miksi Teemu just tää myöntää. Kyllä me nuoleskeltiin kikkeleitä siellä suihkossa ihan vitun kännissä. Mutta ei olla pantu toisia perseessä. En oo homo. Sitä ollaan suudeltu paljon. Mutta ei olla pantu. Oisko kokonaan, jos ei olisi ollenkaan ämmiä koko maailmassa? Olisiko kokonaan vietettäessä äijien iltaa sijasti, kun tulee maailman loppu? Olisiko kokonaan? Olisiko kokonaan? Koko ihmis, kun pelkkää isäntien iltaa. Olisiko kokonaan? Killi äijien maailma. Ei yhtään muu jo vietettäessä äijien iltaa sijasti, kun maailman loppu tulee. Ei vittu! Olisiko kokonaan? Konapäässä alaviva isännössä meininet. Nyt olisi kyllä äijien ilta meininet. Kerro kommenteissa, olisiko sun mielestä Corner kautta Kona, jos kaikki ämmät katois ja vietettäis ikuisesti äijien iltaa, olis äijien maailman loppu. Oisko kona. Upi kanssa sanoo usein tosi hämmentävää paskaa, mun pitää nyt vähän miettiä, että mitä mä uskallan pistää tähän videoon, koska tällä videolla on tosi suuri chanssi, että mainokset lähtee. Miltä muuten tuntuu, jos on nussi, jos on niin iso muna, että niinku nussi ihan siihen asti, että menee niinku kohtuun se muna? Tuntuu siltä, että se pillu loppuu. Vittu se muija pyörtyi siinä. Se pyörtyi, kun se mulukko meni kohtuun asti. Oli hyvä hentai tuo hentai nimeltä Euphoria. Kainuun työ- ja elinkeinotoimisto. Katsottava mitä siinä on upotettu. Työttömyysturvaoikeutesi selvittämiseksi pyydämme selvitystä seuraavassa asiassa. Sinulle oli varattu aika aktivointisuunnitelman laatimisen 21.9. Selvitä miksi et saapunut varatulle ajalle. Oli ryyppyputki, niin ei päässyt tulemaan. Nyt on asiat hoidettu. Mä haluisin tosi kovasti tietää, mitä Kela vastasi tähän. Tai oikeastaan työttömyyspaska, mutta sama asia. Kelpaako toi syyks, että oli ryyppyputki päällä, niin ei päässyt tulemaan. Koita seisoa tuolle, no koitetaanpa vittu seistä tuolin päälle. Kattokaa, kyllä mä pystyn seisomaan siinä. Okei,
Oikeesti, vittu tää on hyvä klippi. Mä niin arvostan tota, kun Upi kaatuu tuolilta. Miettikää, kuin hauska tää on ollut niinku live-striimissä. Et joo, kun te näette tän klipin netissä, te tiedätte, että siinä tulee käymään huonosti. Mut sit kun te ootte live-striimissä kattonut sitä, niin Upi on vaan tippunut. Toi on ollut varmaan ihan vitun huutista. Sit kanssa, miten toi niinku webcami lagaa, et ensin kuuluu se, kun Upi kaatuu, sitten vasta näkyy se, kun Upi tippuu, ja sit siinä on niinku joku kaksi freimiä, että se on, Upi on ylhäällä, sit siinä on Upi siinä välissä, silleen, vittu mä kuolen, ja sitten on Upi lattialla. Upi on myös suuri lingvisti, sillä Upi on kehittänyt oman kielensä. Kutsutaan tätä vaikka äijeniltä speak, sen mä tiiä, corner speak, vois olla corner speak. Tässä on esimerkki Upi-kielestä. En haluis flexaa, mut mä oon vähän kehitysvammainen, niin meikäläinen puhuu kehitysvammasta ihan täydellisesti. Mä ymmärrän täysin, mitä Upi sanoo. Kuten saatatte kuvitella, tämmönen ryyppääminen ja konailu johtaa usein putkaan, tai vähintään siihen, että poliisit käy visiitillä. Upi onkin poliisien keskuudessa niin kuuluisa, että ne oikeesti tietää sen nimeltä. Esimerkiksi tässä on video, kun Upi teki pienen juhannuskokon takapihalleen. Moro! Terve. Terve. Mitä? Mitä Upille kuuluu? Mitä Upille kuuluu? Pelkkää paskaa. Pelkkää paskaa, no. No mitä äijä ite? No ei, tässä tultiin katsomaan, kun tää oli tämmönen... Joo, tässä oli vähän juhannuskokko vähän ristiin. Juhannuskokko? Sehän juhannus meni jo aikoja sitten. Meinasin risteytyä, mutta... Onneksi on pelastuslaitos? Joo, siis tota, tässä kävi sille, että... Mä huomasin, että se meni tuohon aitaan, niin sitten mä heti hain tuolta vessasta sankkoja ja nakkasin vettä, ettei se mennyt sen aitaan asti. Niin. Mutta joo, pitää kyllä huomenna siivota tuo tuosta. Niin, niin. Joo. Mutta ei tässä... Mä en nyt... Tota... Rauhoitun. Mutta joo, mitä isäntä itse? Ei mitään. Hei. Se on mun kännykkä. Tää on sun kännykkä. Niin. Toi on vitu hyvä, kun Upi tulee sinne niin kamera kädessä pitämässä livestriimiä. Se poliisi vaan ottaa sen puhelimen ja Upi on silleen, hei toi on mun puhelin. Sitä poliisi on, ai tää on sun puhelin vaan ja lopettaa vaan livestriimi. Mä haluun muijan, jolla on violetit pillukorvat, häntä, kissan korvat, violetit silmät ja ehkä violetti tai pinkki tai siniset hiukset tai jotakin sinne päin. Ja sitten helvetin tikki perse, pullee pillu, hyvät tissit ja näin. Mistä saisin tämmöisen tyttöystävän? Okei, mä tiedän, että ton kuvauksen kaltainen nainen katsoo tätä videota. Joten ota välittömästi yhteys Upiin. Siinä on sulle sun unelmiesi julkkismies. Onko mä hereillä? Hyi vittu. Enää... Mitä juuri sinä tekisit, jos olisitte äijän kanssa viettämässä Konako Corner äijän iltaa, ja sitten joku äijä vaan nousee ylös ja kusee sun lattialle? Pertsi! Pertsi, mitä äijä? Moro. Täällä mä Upin striimissä. No, Pertsi tuli kylään tänne. Sieltä se tuli. Eiköhän tässä ollut ihan hyvä katsaus Upista. Oikeasti noita äijien iltoja on ollut monta, ja yhtä monta on Upi-klippejäkin, joten Upista voisi oikeasti tehdä vaikka niin kuin koko illan elokuvan, oikeasti niin kuin 2 tunnin dokumentin aivan helposti. Mä toivon, että joku kaunis päivä vielä mä pääsen Upia näkemään, pääsen Upille kahville, viettämään Upin kanssa äijien iltaa. Siis Upi on oikeasti niin kuin Niilo 22 tasolla about siinä niin kuin julkisuudessa ja kuuluisuudessa, että käytännössä kaikki tietää, kuka on Upi. Se on oikeasti ihan helvetin kuuluisa äijä, niin olisi suuri kunnia päästä näkemään Upia. Sitten mä tiedän, alkaa olen taas parturiaika. Mä sanon, mä meen ennen pitkää jossain vaiheessa sinne parturiin, mutta tuolla on tommonen tietysti kiitosnappi siellä niin alhaalla, mistä te voitte lähettää vähän niinku superchatteja, että se on sit semmonen kommentti, missä näkyy se rahamäärä, mitä ootte donannut, ja sit se näkyy siinä ylimpänä. Niin jos joku heittää 30, niin meen parturiin ennen seuraavaa videoa. Kiitos ja moi!